Oletko sinäkin yrittänyt alentaa pahaa kolesteroliasi niin ankarasti, että elämästäsi on tullut lähes askeettista, olet luopunut rasvaisista lihapadoista ja nähdessäsi katkarapuja tai kalmareita pakenet kauas? Kun kahvilan myyjä kysyy, haluatko aamiaiseesi kananmunan, pudistat kauhuissasi päätäsi peläten, että juuri se keltuainen on viimeinen niitti, joka tukkii verisuonesi. Olet niin varovainen ja olet uhrannut niin monia makunautintoja. Mutta miksi joka kerta, kun saat käteesi laboratoriotulokset, se punainen ylöspäin osoittava nuoli osoittaa edelleen niin säälimättömästi kokonaiskolesterolin saraketta, eikö sinustakin tunnu, että olet kokenut vääryyttä, olet voimaton ja alat jopa epäillä, onko kaikesta tästä tekemästäsi mitään hyötyä. Tänään aion kertoa sinulle tosiasian, joka saattaa mullistaa käsityksesi. Olet ehkä syyttänyt koko ajan väärää konnaa. Ne ruoat, joita olemme niin tiukasti vartioineet ja vältelleet, eivät ehkä olekaan todellisia syyllisiä korkeaan kolesteroliisi. Seuraavaksi aion paljastaa sinulle tämän kolesterolin suuren huijauksen sukeltaa kanssasi kehomme sisälle ja etsiä käsiimme sen maanalaisen tehtaan, joka tuottaa 80 pisitkätää kehomme kolesterolista. Katsotaan, kuka kulissien takana salaa tekee tälle tehtaalle tilauksia ja kiihdyttää sitä tuottamaan hullun lailla niitä pahoja aineita, jotka tukkivat verisuonemme. Lopuksi annan sinulle täydellisen, aidosti tieteellisen ja tehokkaan ravitsemus ja elämäntapaohjeiston, jonka avulla voit syödä huoletta ja elää terveenä. Tämän videon katsottuasi jätät lopullisesti hyvästi turhille harha-askelille kolesterolitaistelussa ja otat tästä lähtien terveyden ohjat omiin käsisi tarkalla ja tehokkaalla tavalla. Hetkinen ennen kuin menemme asiaan, jos olet kiinnostunut omasta ja perheesi terveydestä, klikkaa tilauspainiketta ja laita ilmoitukset päälle Daglik Vitalitet-kanavalla. Jos katsot tätä videota ja tunnet samoin, kirjoita kommentteihin numero 1. Jos kärsit samankaltaisista vaivoista, jätä kommentti, niin yritän parhaani mukaan vastata kysymykseesi. Ensiksi haluan julkistaa 80-20 säännön, jonka lääketiede on jo kauan sitten vahvistanut, mutta jota suurin osa ihmisistä ei tunne. Tämä sääntö tarkoittaa, että veressämme virtaavasta kolesterolista vain noin 20 pisi tulee suoraan syömästämme ruoasta. Entä loput 80 pisetolisetta? Vastaus saattaa järkyttää sinua. Sen tuottaa oma maksamme omin käsin. Aivan oikein maksamme on kolesterolitehdas, joka toimii 24 tuntia vuorokaudessa vuoden jokaisena päivänä. Sinun on ymmärrettävä, että kolesteroli itsessään ei ole paha asia. Se on tärkeä raaka-aine kehomme solukalvojen rakentamisessa, hormonien ja D-vitamiinin synteesissä. Se on elämälle välttämätön aine. Normaalioloissa tämä tehdas on hyvin älykäs ja säätelee tuotantoaan automaattisesti kehon tarpeiden mukaan ylläpitäen tervettä tasapainoa. Missä ongelma sitten piilee, ongelma syntyy, kun tehtaaseen syötetään vääriä raaka-aineita, jolloin koko tuotantolinja riistäytyy käsistä. Se alkaa hallitsemattomasti ja kiihkeästi tuottaa ainetta nimeltä matalatiheyksinen lipoproteiinikolesteroli eli LDL, jota me kutsumme pahaksi kolesteroliksi. Nämä pahat kolesterolit ovat kuin huonolaatuista teollisuusjätettä. Ne ovat äärimmäisen tahmeita ja kerrostuvat verisuontemme seinämiin aivan kuten rasva keittiön viemäriputkissa. Ajan myötä verisuonet kovettuvat ja ahtautuvat, mikä johtaa lopulta valtimon kovettumatautiin, sydäninfarktiin ja jopa aivohalvaukseen, näihin hengenvaarallisiin sairauksiin. Mitkä sitten ovat ne väärät raaka-aineet, ne todelliset taustapirut, jotka antavat maksamme tehtaalle käskyn tehdä hullun lailla ylitöitä muista nämä 3 pääsyyllistä? Ensimmäinen pääpiru on tyydyttynyt rasva. Voit kuvitella sen lumivyöryn lailla saapuvana kiireellisenä ylityömääräyksenä. Kun syöt suuria määriä rasvaista lihaa, silavaa, voita tai mehevää porsaankylkeä, nämä tyydyttyneet rasvat vyöryvät maksaan ja antavat sille suoran käskyn: tuota minulle lisää kolesterolia maksalla, ei ole muuta vaihtoehtoa kuin tehdä ylitöitä. Ja tuottaa valtava määrä pahaa kolesterolia. Toinen pääpiru on vielä pahempi kuin tyydyttynyt rasva. Sen nimi on transrasva. Jos tyydyttynyt rasva on ylityömääräys transrasvaan kuin suoraan tuotantolinjalle ruiskutettu teollinen myrkky. Se ei ainoastaan kiihdytä maksaa tuottamaan pahaa kolesterolia, vaan mikä kauheinta, se myös alentaa kehossamme olevan hyvän kolesterolin HDL:n tasoa, joka vastaa verisuonten puhdistamisesta. Samalla se hyökkää suoraan ja vahingoittaa hauraita verisuontemme sisäpintoja aiheuttaen voimakkaan tulehdusreaktion.
Se on sydän- ja verisuoniterveyden ykkösvihollinen. Kolmas pääpiru, joka on kaikkein ovelimmin naamioitunut ja helpoimmin huomiotta jäävä, on sokeripitoinen ruokavalio, erityisesti juomamme fruktoosi. Monet luulevat, että sokeri aiheuttaa vain diabetesta eikä liity kolesteroliin. Tämä on valtava väärinkäsitys. Kun juot lasillisen makea kuplateetä tai mitä tahansa sokeripitoista juomaa, sen sisältämä puhdistettu sokeri ja korkeafruktoosinen siirappi kiertävät monimutkaiset aineenvaihduntareitit ja maksa imee ne suoraan itseensä kuin sieni. Ja mitä sitten tapahtuu? Maksa muuttaa nämä sokerit empimättä paikan päällä rasvaksi ja kolesteroliksi. Sinä juot sokerivettä, mutta maksasi tuottaa öljyä, joka tukkii verisuonesi. Ymmärrätkö nyt? Pelkäät syödä kananmunan keltuaista, mutta juot päivittäin sokerisia juomia. Et uskalla syödä katkarapuja, mutta syöt keksejä ja tuoksuvaa pullaa. Vältät niitä pieniä tekijöitä, joiden vaikutus on vain 20 pideissiet, mutta syötät samalla omin käsin näitä 3 pääsyyllistä tyydyttynyttä rasvaa, transrasvaa ja sokeria jatkuvasti maksasi tehtaaseen. Tämä on todellinen salaisuus sen takana, miksi kolesterolisi pysyy korkealla. Nyt kun olemme paljastaneet 3 suurta taustapirua, miltä nämä syylliset näyttävät arjessamme, tämä vihollislista sinun on välittömästi otettava talteen. Nämä 5 ruokaryhmää ovat kolesterolisi superkiihdyttimiä. Ole erityisen valppaana. Ensimmäinen ryhmä ovat pitkään väärin ymmärretyt, perinteiset pahikset, eläinten sisäelimet ja keltuaistuotteet. Monet luulevat, että esimerkiksi maksan aivojen ja munuaisten ongelma on vain niiden korkea kolesterolipitoisuus. Tämä on vain puoliksi totta. Niiden ydinvaara piilee siinä, että niissä on usein mukana erittäin korkea pitoisuus tyydyttynyttä rasvaa. Kun syöt palan kermaista maksapasteijaa, et syö ainoastaan kolesterolia, vaan mikä tärkeintä, annat maksallesi polttoainetta tuottaa vielä enemmän kolesterolia. Myös esimerkiksi suolatut munankeltuaiset ravunmäti ja kalanmäti, niiden herkullisuuden takana on tyydyttyneen rasvan ja kolesterolin kaksoisisku. En sano, ettetkö voisi koskea niihin lainkaan, mutta jos sinulla on korkea kolesteroli, nauti niitä vain harvoin. Toinen ryhmä ovat ravitseviksi naamioidut terveysystävät, tietyt keitot ja lihatuotteet. Erityisesti me suomalaiset rakastamme täyteläisiä keittoja. Ajatteletko sinäkin, että kermainen lohikeitto tai pitkään haudutettu lihaliemi on täynnä kollageenia ja parasta keholle varosekermainen maitomainen liemi on usein rasvaa, joka on emulgoitunut pitkän keittoajan aikana? Jokainen nauttimasi täyteläinen lusikallinen saattaa sisältää suuren määrän tyydyttynyttä rasvaa. Entäpä jalostetut lihatuotteet, kuten makkarat, pekoni ja kinkkuleikkeleet? Et näe niissä rasvaa, mutta niiden valmistusprosessissa on maan parantamiseksi usein sekoitettu joukkoon runsaasti silavaa ja lisäaineita. Nämä ovat kolesterolisi piilotettuja kohottajia. Kolmas ryhmä ovat makeat näkymättömät tappajat, sokeripitoiset juomat ja hienostuneet jälkiruoat. 1,5 litran sokerilimsa voi sisältää yli 50 grammaa sokeria. Tämä on kuin antaisit maksallesi suoran ruiskeen kolesterolia tuottavaa hormonia. Eikä kyse ole vain limsoista. Kaupan pullohedelmämehut, urheilujuomat ja jopa terveellisiltä näyttävät maustetut jogurtit voivat sisältää hämmästyttävän paljon lisättyä sokeria. Ja ne rakastamamme pullat, viinerit, leivokset ja kakut, niiden herkullisuuden tavoittelussa yhdistyvät usein pelottavalla tavalla korkea sokeri ja korkea tyydyttyneen rasvan tai transrasvan pitoisuus. Maksalle tämä on kaksoisisku. 4. ryhmä on kaikkein salakavalin teollinen ansa-transrasvoja sisältävät prosessoidut elintarvikkeet. Tämä vihollinen on ovelin, koska se piiloutuu usein elintarvikkeiden ainesosaluetteloon. Ota tästä päivästä lähtien tavaksi kääntää jokainen pakattu elintarvike ja katsoa sen ainesosaluettelua ennen ostoa. Jos näet sanat hydrattu kasviöljy, osittain hydrattu kasviöljy, kasvirasvaseos, margariini tai leivontarasva, sinun on syytä olla erittäin varovainen. Tämä tarkoittaa yleensä, että tuote ei ole ystävällinen sydän- ja verisuoniterveydellesi. Meidän tulisi välttää niitä mahdollisimman paljon tai etsiä terveellisempiä vaihtoehtoja. 5. ryhmä on hyvin erityinen arjen salamurhaaja, suodattamaton kahvi. Kahvi itsessään on hyvä asia täynnä antioksidantteja, mutta eräällä valmistustavalla siitä voi tulla kolesterolisi kohottaja. Tämä tapa on pressopannun, mutteripannun tai turkkilaisen kahvin
ja pannukahvin kaltaisten suodattamattomien menetelmien käyttö. Tämä johtuu siitä, että kahvipavuissa on ainetta nimeltä kafestoli, joka voimakkaasti stimuloi maksaa tuottamaan enemmän kolesterolia. Tietenkin tämä vaikutus on yksilöllinen ja vaatii yleensä suuria määriä ja pitkäaikaista käyttöä ollakseen merkittävä. Mutta jos sinulla sattuu olemaan korkea kolesteroli ja olet tottunut juomaan kahvisi, näin kannattaa vaihtaa suodatinkahviin, jossa suodatinpaperi poistaa suurimman osan kafestolista. Näin voit juoda kahvisi huolettomammin. Vihollisten tunnistaminen ei ole pelkoa varten, vaan älykkäämpiä valintoja varten. Jokainen oikea valintasi on plussaa terveydellesi. Näiden vihollisten paljastamisen tarkoitus ei ole saada sinua elämään jatkuvassa pelossa, vaan kohdistamaan voimavarasi oikeisiin asioihin. Seuraavaksi esittelen sinulle kultaisen joukkueen, joka auttaa meitä suojelemaan sydän- ja verisuoniterveyttämme. Kun olemme tunnistaneet viholliset, meidän on koottava ystävämme. Onneksi luonto on valmistanut meille monia supersankareita taistelemaan pahaa kolesterolia vastaan. Muista nämä 5 kultaista joukkuetta ja ota ne osaksi päivittäistä ruokavaliotasi. Ensimmäinen suuri liittolainen on suolistomme puhdistaja vesiliukoinen kuitu. Se on kuin tainomainen sieni. Kun syöt sitä, se sitoo suolistossasi tiukasti itsensä ne kolesterolit ja sappihapot, jotka ovat valmiina imeytymään kehoon. Sitten kun siivospartio se lakaisee ne ulos kehosta ulosteen mukana. Tämän seurauksena kehon on käytettävä ylimääräistä kolesterolia verenkierrosta uusien sappihappojen valmistamiseen ja näin veren rasva-arvot luonnollisesti laskevat, mitkä ruoat sisältävät tätä taikasientä muista viljat kuten kaura, täysjyväriisi ja ohra. Palkokasvit kuten soijapavut, mustapavut ja herneet. Sekä tietyt limaiset vihannekset ja hedelmät kuten okra, bataatti, sienet, omena ja kiivi. Toinen suuri liittolainen on hyvien öljyjen suojelujoukko tyydyttymättömät rasvahapot. Aiemmin sanoimme, että pahat rasvat ovat vihollisia, mutta hyvät rasvat ovat ystäviä, jotka meidän on otettava avosyli vastaan. Tyydyttymättömät rasvahapot, erityisesti kertatyydyttymättömät rasvahapot, ovat kuin kannustusjoukkue, joka antaa energiaa hyvälle kolesterolillemme HDL:lle. HDL on verisuonten siivospartio, joka on erikoistunut kuljettamaan verisuonten seinämiin tarttuneen pahan kolesterolin LDL takaisin maksaan hajotettavaksi. Siksi nauttimalla enemmän hyviä öljyjä voimme tehdä tästä siivospartiosta vahvemman ja tehokkaamman. Mistä hyviä öljyjä löytyy pähkinät, kuten Saksan pähkinät ja mantelit, avokado, oliiviöljy ja rypsiöljy ovat erinomaisia lähteitä. Kolmas suuri liittolainen on kuuluisa tulehdusta ehkäisevä erikoisjoukko omega-3-rasvahapot. Omega-3 voimakkain ase on tulehduksen vastaisuus. Plakkien muodostuminen verisuonten seinämiin on itsessään tulehdusreaktio. Omega-3 voi tehokkaasti vähentää tätä tulehdusta ja alentaa merkittävästi myös toista veren rasvaa triglyseridejä. Se on kuin eliittierikoisjoukko, joka ylläpitää verisuontesi rauhaa juurisyistä alkaen. Missä tämä joukko sijaitsee, Syvänmeren kalat ovat niiden paras tukikohta, kuten lohi, silakka, makrilli ja sardiinit. Kasvissyöjät voivat saada omega-3, kian ja pellavan siemenistä sekä Saksan pähkinöistä. Tässä vaiheessa minun on puolustettava vuosia vääryyttä kärsinyttä merenelävien heimoa perusteellisesti. Monet ihmiset perääntyvät kuullessaan sanan merenelävät, erityisesti peläten kalmarien ja mustekalojen kaltaisten pääjalkaisten kolesterolia. On totta, että niiden kolesterolipitoisuus on hieman korkeampi kuin tavallisessa kalassa. Mutta muistakaa tämä, mutta niiden tyydyttyneen rasvan pitoisuus on erittäin alhainen. Olemme jo oppineet, että todellinen syyllinen, joka stimuloi maksaa tuottamaan pahaa kolesterolia, on tyydyttynyt rasva, ei ruoan kolesteroli itsessään. Joten kunhan valmistat ne höyryttämällä tai keittämällä, etkä friteeraa tai grillaa niitä rasvassa ja käytät niitä kohtuudella, niiden tarjoamat laadukkaat proteiinit ja hivenaineet ovat keholle paljon hyödyllisempiä kuin se pieni huoli kolesterolista. 4. suuri liittolainen on kasvikunnan matkimisen mestari kasvisterolit. Tämä aine on erittäin mielenkiintoinen. Sen kemiallinen rakenne on hyvin samanlainen kuin kolesterolilla kuin kaksosilla. Kun se saapuu suolistoomme, se tekeytyy kolesteroliksi ja valtaa etukäteen ne kanavat, jotka ovat vastuussa kolesterolin imeytymisestä. Todellinen kolesteroli huomaa, että kaikki paikat on jo varattu ja sen on poistuttava pettyneenä ulosteen mukana. Tämä vähentää kolesterolin imeytymistä jo lähteellä.
Kasvisteroleita esiintyy luonnostaan monissa kasviperäisissä ruoissa, erityisesti kasviöljyissä, pähkinöissä, palkokasveissa ja täyssyväviljassa. 5. ja tärkein liittolainen on viisaus rakentaa terveellinen ruokavaliomalli. Ystävä hyväällä lankea ansaan uskomalla sokeasti johonkin yksittäiseen superruokaan. Tänään kuulet, että kaura on hyvää ja syöt vain kauraa. Huomenna kuulet, että pähkinät ovat hyviä ja syöt pähkinöitä ähkyyn asti. Tämä ei ole oikein. Terveys ei koskaan rakennu yhden ruoka-aineen varaan, vaan kokonaisvaltaisen ja tasapainoisen ruokavaliomallin varaan. Lääketieteellisesti tunnustetuin ja tehokkain sydäntä suojaava ruokavaliomalli on Välimeren ruokavalio. Älä säikähdä nimeä ja ajattele sen olevan kaukainen ja kallis. Voimme täysin soveltaa sen periaatteita ja luoda oman suomalaisen version Välimeren ruokavaliosta. Esimerkiksi vaihda tavallinen voi ruoanlaitossa rypsi- tai oliiviöljyyn. Syö enemmän kotimaisia sesongin kasviksia, kuten pinaattia, lehtikaalia ja juureksia. Korvaa punainen liha muutamana ateriana viikossa tuoreella kotimaisella kalalla, kuten silakalla tai kirjolohella. Eikö kuulostakin yksinkertaiselta? Sen ydin on runsas kasvisten hedelmien, palkokasvien ja täyssyväviljan, käyttöhyvien öljyjen käyttäminen pääasiallisena ruoanlaittoöljynä kalan ja merenelävien syönti viikoittain kohtuullinen pähkinöiden ja maitotuotteiden saanti sekä punaisen lihan ja makeisten vähentäminen. Kun kaikki liittolaiset kootaan älykkäästi yhteen toimimaan yhteistyössä, tulos on 10-0 kertaa parempi kuin yksin taistellessa. Tietenkin korkean kolesterolin tämän sitkeän vihollisen voittamiseksi pelkkä syöminen ei riitä. Tarvitsemme myös kolmiosaisen kokonaisvaltaisen hallintasuunnitelman. Ensimmäinen tukipilari on säännöllinen liikunta, josta ei tingitä. Liikunta on paras polttoaine kehomme hyvän kolesterolin HDL eli siivouspartion taistelukyvyn parantamiseksi. Mikään ei voi korvata sitä. Erityisesti kohtuutehoinen aerobinen liikunta, kuten reipas, kävely, hölkkä, uinti tai pyöräili vähintään 150 minuuttia viikossa saa sinut huomaamaan, että HDL-arvosi yllättää sinut iloisesti. Liikunta auttaa myös painon hallinnassa ja parantaa insuliiniresistenssiä, joilla molemmilla on epäsuora, mutta voimakas apu pahan kolesterolin alentamisessa. Toinen tukipilari on omien tulosten ymmärtäminen ja tavoitteellinen hallinta. Sinun on opittava ymmärtämään omia laboratoriotuloksiasi. Yleisesti ottaen kokonaiskolesterolin tulisi olla alle 5,0 mol, pahan LDL-kolesterolin alle 3,0 mol, ihanteellisesti alle 2,5 mol ja hyvän HDL-kolesterolin miehillä yli 1,0 mol ja naisilla yli 1,3 mol. Huomaa kuitenkin, että nämä ovat vain yleisohjeita. Jos sinulla on samanaikaisesti korkea verenpaine, diabetes tai suvussasi on sydän ja verisuonitauteja, lääkärisi saattaa vaatia sinua alentamaan LDL-arvosi alle 1,8 mmol tai jopa alle 1,4 mmol. Siksi on ehdottoman tärkeää keskustella lääkärisi kanssa ja asettaa itsellesi henkilökohtainen terveystavoite. 3. tukipilari on järkevä suhtautuminen lääkkeisiin. Tiedän, että monet ystävät pelkäävät lääkkeiden syömistä ja ajattelevat, että lääkkeissä on aina puolensa ja puolensa. Mutta korkean kolesterolin kohdalla minun on vastuullisesti kerrottava sinulle, kun olet muuttanut elämäntapojasi ja noudattanut tiukkaa ruokavaliota, mutta kolesteroliarvosi eivät itsepintaisesti laske. Lääkkeet ovat viimeinen puolustuslinja, joka suojaa sydän- ja verisuoniterveyttäsi ja ehkäisee aivohalvauksia ja sydäninfarkteja. Erityisesti statiinilääkkeet ovat maailmanlaajuisesti lukemattomien tieteellisten tutkimusten kautta todistetusti hengenpelastavia lääkkeitä, jotka vähentävät merkittävästi sydän- ja verisuonitapahtumien riskiä. Tietenkin niillä voi olla joitakin sivuvaikutuksia, kuten harvoilla esiintyvää lihaskipua tai vaikutusta maksa-arvoihin. Juuri siksi sinun on käytettävä niitä lääkärin, kuten tohtori Juha Kallion ohjauksessa ja käytävä säännöllisesti seurantakokeissa. Lääkäri auttaa sinua löytämään sopivimman lääkkeen ja annoksen sekä seuraa kehosi reaktioita. Älä missään nimessä leiki itse lääkäriä ja osta lääkkeitä apteekista omin päin, äläkä lopeta lääkitystä itsenäisesti, kun tunnet olosi paremmaksi. Se altistaa sinut paljon suuremmalle riskille. Mitä tulee markkinoilla suosittuihin punariisiin tai kalaöljyyn, ne voivat toimia tukena, mutta niiden teho ja vakaus eivät ole verrattavissa reseptilääkkeisiin, eivätkä ne voi koskaan korvata lääkitystä.
Hyvä on, tänään olemme tehneet yhdessä syvällisen tutkimusmatkan kehomme sisälle. Olemme vihdoin ymmärtäneet, että korkean kolesterolimme todellinen syyllinen ei ole se pieni kananmunan keltuainen tai ne muutamat viattomat katkaravut, vaan omat väärät elämäntapamme ja ruokavaliomme, jotka ovat ruokkineet maksamme tehdasta ja saaneet sen tuottamaan liikaa pahoja aineita. Kolesterolin hallinnassa avainasemassa on maksasi tehtaan hyvä hallinta, pysy kaukana tyydyttyneestä rasvasta, transrasvasta ja sokerista, 3 pääpirusta, ja ota avosylin vastaan kuitu hyvät rasvat, omega-3 ja kasvisterolit, 5 suurta liittolaista. Verisuonesi ovat kuin kotisi vesiputket. Tästä päivästä lähtien emme enää kaada niihin likaa, ja jätettä vaan käytämme kirkasta vettä ja pehmeitä harjoja hoitaaksemme ja ylläpitääksemme niitä päivittäin. Korkea kolesteroli ei ole pelottavaa. Pelottavaa on käyttää vääriä menetelmiä väärällä taistelukentällä ja tuhlata voimiaan. Tästä päivästä lähtien ohjat ovat palanneet sinun käsiisi. Sinulla on nyt tieteellisin ja selkein taistelukartta. Joten pyydän sinua tekemään pienen muutoksen jo seuraavalla aterialla. Hylkää pelkosi keitettyä kananmunaa kohtaan ja ota käteesi kourallinen maustamattomia pähkinöitä. Juo vähemmän sokerista jääteetä ja vaihda se sokerittomaan vihreään teehen. Korvaa illallisen valkoinen riisi puoliksi täyssyvärisillä. Jokainen pieni muutos on kuin tallettaisit tulevaisuuden terveyteesi korvaamattoman arvokasta pääomaa. Ole hyvä ja jaa tämä video kaikille läheisillesi, joista välität, erityisesti niille perheenjäsenille ja ystäville, jotka kamppailevat kolesteroliongelmien kanssa. Yksinkertainen jako voi muuttaa hänen elämänsä terveyden suunnan. Lopuksi toivotan sinulle ja perheellesi avoimia verisuonia ja vankkaa terveyttä. Syökää hyvin, eläkää täysillä ja nauttikaa elämästä. Nähdään seuraavassa videossa.